Huhhuh. Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tää kanava on tietysti Lonely Urbanex. Tämän kertaisella videolla me jatketaan aina vaan täällä Italian latinassa. Ja täällä Italian latinassa on tällainen kotiseutumuseo, jossa on erittäin kattavasti kaikenlaista. Ehdottomasti kannattaa tänne tulla poikkeamaan, kun käytte vaikkapa Roomassa. Niin Roomasta nyt tähän ei niin pitkä luikaus oo. Ja aikaa kannattaa varata paljon. Mä oon tullut tänne 8:30 aamulla ja musta tuntuu, että multa loppuu aika kesken. Tänään olisi osa numero 8 vuoros ja mä heittelen tuonne ja tuonne ja tuonne joka puoleen niitä aikaisempia osia, mitä mä oon kuvannut täältä. Ja tänään on, ainakin tuosta kyltistä väittäisin, että on semmoinen kuin El Alamein a Messina. Eli taistelutannerta lähdetään ihmettelemään. Mutta sen kummemmitta lätinöitä, niin väistetään tuota junaa ja lähdetään katsomaan. Pimpeli pom. Valoa kansalle ja täällä on. Heti alkuun löytyy Ranaati Heiti. Se ei voi mikään muu olla kuin Ranaati Heiti. Siitä puuttuu pyörät ja tuossa on kahvat, että se on saanut lykätä yksi mies. Tai sitten ei. Täältä löytyy italialaisversiota, kypärää ja muuta semmoista tarveainetta. Katsotaan, ei se oikein. Tuossa on radioon liittyviä niitä androidia, vai mitä ne on? Vai mitä ne on, kun tuolla on tommonen mikroskooppiko se. Ase, öljypullo ja vahva veikkaus. Fiatin pölykapseleita ja nämä on varmaan jotakin maastolöytöjä itse asiassa. Nämä on valopistoolia ja monenlaista asetta löytyy, telaa, miinaa ja munakäsikranaattia. Vääkintävehkeitä ja tuolla on noita saksalaisten kaasunaamarikoteloita. Afrikan korpsia. Ja ranskalaisversioista tätä kypärää on sitä varmaan joku muukin maa käyttänyt. Mutta onko tää jollakin lailla sitten tuohon partisaanihommaan liittyvä tämä kohta? Kyllä. Monenlaista. Pistetään valoa kansalle aluksi. Siellä on joku kytiksellä tossa. Musta tuntuu, että sä oot sinä vahtimassa jotain. Onko tää sitten semmonen, että se on saksalaisten varalla tuossa vai? Vai onko se semmonen, joka sitten ilmi antaa näille saksmanneille epäilyttäviä hiippareita, johon mä ilman muuta kuulun. Ette varmaan usko, mutta mä oon ainut, joka täällä puhuu suomea. Kyllä tää ensimmäinen osa liittyy vahvasti tuohon vastarintatoimintaan.
ja siihen sora-aikaiseen elämään. Se on pikkupojat on ollut pikkupoikia silloin 40-luvullakin. Samanlaiset touhut melkein. Että jos miettii nykyajan, tai laittaisi Juuso Petteri 40-luvun italialaispojan kanssa touhuava, niin kyllä ne leikit löytäisi. Lapset on sinänsä erilaisia. Ne ei rupeaisi ensimmäisenä tappelemaan, vaan ne alkaas leikkimään. Vaikkei yhteistä kieltä olisi, niin leikit löytyisi niin pojilla kuin tytöillä ja muilla henkilöillä. Siellä on tämä parikin kivaa setä, vaikkei se nyt sanotaanko näin. Touhut on sillai touhut ei ole noista kahdesta miehestä kiinni, mutta siinä on karbiinien tukikohta. Karbiinien tukikohta ja siellä on joku puhutettavana. Siinä on möhlätty pahasti, kun on joutunut tuommoiseen tilanteeseen. On nikoteltu pahasti. Sitten mennään eteenpäin. Jaha. Siinä on vartiosotilas, säärystimet ja onko siinä se niin kutsuttu ternikivääri? Eli italialainen kivääri. Taittuva pistin siinä näyttäisi oleva. Et sen puolesta mä ihmettelen tätä pistintä sillä muuten. Tuskin toi latausvipu tossa on. Toi. Tos piipusta lähtee. Niin. Siellä on ylipäällikkö. Vai tää päivystävä upseeri? Päivystävä upseeri ja näyttäisi olevan tykistö. Tykistön merkit ottas. Siellä on joku möhlännyt vahvasti ja tuosta on varmasti seurannut Pekkaa ja Patonkia. Patonkia on tullut pitkin selkää. Torvisoitto ja käskenyt kaverit riviin järjestyy. Näitä autoja täällä piisaa. Musta jotenkin tuntuu, että näitä samoja pirssiä löytyy maastolöytönäkin paljon. Eli metsäautoon. Kuormamobiilen. Lastattu kaikki. Pitää haukotella. Kaikki tarpeellinen tavarakyytti. Helpomminhan ne on niinku tällaisessa mennyt kuin kantamalla. Jos tuo lava on täynnä jerrykannuja, niin siinäkin on semmoinen aikanaan varmaan ollut semmoinen sopiva kohore esimerkiksi Vihulaisen lentokoneelle. Se on komiasti leimahtanut. Sieltä löytyy tykkiä ja voisi olla jopa mallia vuoristotykki.
on sen verran pieni kokoinen ja äkkiä sanoo, että se on purettava ja koottava versio. Kenttätykkejä. Varmaan aika pitkälle joka maassa samanlaista. Rättivarastoja. Rättikessu siellä. Että pojat tiedä, mihinkä joudutte. Partahan lähtöä ensimmäisenä. Voi pojat, että... Voi pojat, teille on huudettu, kun tuollainen sänki on ollut. Täällä on tää rättivarastonpitäjä naureskelu, että pojat saatte pian satikutia. Makaronivelliä saanut sieltä, kanttiinista. Kyllähän se oli Jerry kannuja käynyt. Mennään tästä ja... Se on varmaan asevarasto. Aika pitkälle sellaiselle vaikuttaa. Siellä on sotamies ja täällä vähän ollaan niinku lähdössä reissu. Tässä vaiheessa on saattanut olla iloinen meininki ja kovasti voitontahtoisena lähdetty. Nyt näytetään. Mutta se ääni on jossain vaiheessa kyllä kellos muuttunut. Niin kaikilla kansallisuuksilla haukotu, ettei se ole pelkästään italialaisia koskettanut, vaan on se niin Suomessa kuin Venäjällä, Saksassa, joka paikassa, niin tässä vaiheessa on ollut kovat sankariteot mielessä ja aika monelta ne on karissu pois kyllä. Rupee tulee murkulaa kohti ja sitten käy vielä niin, että kavereita rupee kaatumaan. Eli Ranskaa vasta sorittu. Siinä pojat menossa. Muista mitäs kavereita nuo oli, jolla ei toi sulka. Hoho. Moottoripyörä. Liekö tässä sitten tämmönen sotilaspoliisi motokutsilla liikenteessä? Mutta tai alppijoukkoja, nää on kun jokaisella on sulkahatus ja tommonen keppi mukana aseen lisäksi. Näillä on tosiaan nämä sulkahatut. Pääs yhtään muista, että näillä oli oma nimitys näillä joukoilla. Kyllä. Mikä aste tämäkin menee? Pitää aina olla huolestunut tuosta
nyt rupeaa vaikuttaa siltä, että tehdään tämmönen eka tämmönen viilikasu ja sitten katsotaan jotakin vähän tarkemmin. Liittyisikö tää siihen hommaan, kun Italia lähti tuonne Afrikan mantereelle rähinööttemään. Hellehatu päässä. Vesitynnyreitä ja siinä on konekivääri. Pesäke. Tässä näyttää, että nämä on jotakin isompia herroja pitämässä palaveria siinä, vai onko ne tuota laatikkoja siirtämässä. Ei kyllä nämä sen verran mitallia näyttää olevan rinnuksissa, että on vähän niin kuin kovempia jätkiä. Mitähän tuosta tapahtuu, pitää nyt kokea. Lähti marssi soimaan. Ilmatorjunta asemaa vai ihan panssarin torjunta? Voisi olla, että ilmatorjunta. Siellä on pieni granaatiheitin tuolla jätkällä poteros. Kyllä. Afrikan kampanjaan liittyvä homma. Se ei ihan sillä lailla niin putkeen mennyt se reissu. Mun muistaakseni. Aika lailla tota niin voisi sanoa, että vähän epäonnistu. Mikäs täällä? Älä paina Teemu enää noita nappeja, koska alkaa kauhea rokki soimaan. Pitääkö mun painaa tuosta? Tulisiko tänne jostain syystä täällä ei ole valaistusta nyt ollenkaan. Onko tämä nyt niinku semmonen yökuvailma? Eikä täällä oikeastaan olekaan muita valoja. Kyllä tää on tarkoituksellahan tämä on näin pimiä tehty. Tarkoituksella se on pimeä. Toprukkia sun muuta. Monta sellaista paikkaa, jossa kipiää ottanut. Se et ole käynyt niin ketään ja ottanut vähän kerran kipiää ja sitten ei ole enää ikinä kipiä. Kyllä. Monenlaista kuvaa ja toi musiikki ei nyt kyllä oikein, se ei lämmitä. Se johtuu lähinnä siitä, että siellä soi musiikki, kun ne se yksi porukka on käynyt siellä naputtelemassa joka nappia. No tässä on varmaan se tarkoitus kuvata semmoista yöllistä aavikko hyökkäystä. Eteenpäin sanoi Teemu museossa.
Täällä on valoa kansalle niin paljon, että... Siinä on brittiläisten vaunuja. Olisiko tässä kyseessä semmonen kuin... Krokotiil tai vastaavan nimin. En kyllä muista, mutta sanotaanko tämmönen pikakivääri ja muutama ukko kyytis ja täällä on varmaan sitten päässyt vetämäänkin jotain tykkiä tai vastaavaa. Mut aika paljon tätä englantilaista ja opetan nyt se laulaminen, kauheeta. Se niinku maharoto älämölä. Pojat miinanputsaushommis. Mutta on tuos monenlaista kalustoa tässä. Tykistöä siellä huurmykkejä. Ilmatorjuntaa ja tekis mieli ottaa kyllä nuo kaiuttimet irti. Siinä on brittiläisiä tai ainakin kypärästä päätelee englantilaisia ja näyttää siltä, että siinä on sotavanki Joona. Olisiko tämä joku brittien vastaisku sitten? Semmoinen veikkaus. Afrikan korpsia. Joo, voi pojat. Kauhea meteli, eli tässä on varmaan jollakin lailla kuvataan laivan, että kun ne lastaa, saksmannit tulee apuun. Italia lastaa, siellä rupeaa olemaan saksalaisten puoliteravaunua. Tuo on kyllä tuttu verkki korkean jännityksestä. Järkyttävää meteliä pitää. Italian poikia, siinä on Fiatin kyytis ja siellä on varmaan, olisiko Opel Blitzia tuolla takana. En osaa sanoa. Siinä on ilmatorjuntatykki kiinni tuossa puolitelavaunus. Saksalaistenhan tuleminen nyt tietysti vähän muutti tilannetta tuolla Afrikassa aika äkkiä. Että jos Italian pojat sai siellä kyytiä, niin sitten se oli toisinpäin muutaman vuoden. Kyllä! Tämä on kyllä hieno värkki. Tai hieno, mutta semmonen, voi sanoa, että ikooni. Näin. Thank you.
hieno osasto. Eikä se auta kun lähtee eteenpäin. Eteenpäin sanoi Teemu. Santana Maria! Voin sanoa, että säikähdi melekone älämöl. Siellä tulee puukosta ja kaikki. Melkoinen taistelun tiimellys tässä. Ja oli aiheuttaa kyllä semmoisen kakkahalvauksen Teemulla. Tuli vähän niinku puskista. Järkätys. Mitähän muita täällä ylläreitä on tiedossa? El Alam, oi herra jumala. Pitäis varma, eikä ketään kiinnosta tällainen osasto. No ei varma, mutta mua kiinnostaa. Siellä on joku laittanut pikkusotilaita riviinimaan perusteellisesti. Se on lentää tuonne haamu mustana, perskulassa tuli eteen. El Alameinin taistelu. Jaha. Ensiaputarvikkeita ja lääkintämiehen kypärää ja näyttää niinku italialaisten varustukselta. Englantilaisten helle asu. Mitenkään sitä saisi kuvattu, ettei siihen tule kovin paljon heijastumaan. Siihen tulee joka tapauksessa. Uus-Seelanti. Elikkä Monte Casino homma. Kyllä, täti. Tota täältä vielä tälle. Italialaisten kamoja. Saksmannia asustusta. Kommando. Innoittavasti tuottaa tuo
valo tähän. Ja sitten plus sen lisäksi, että toisestakin kamerasta on akku menossa tyhjäksi. Sitten onkin tenkkapoo. Sitten on varajärjestelmä. Onko se sitten 1/9, minkä mä kuvaan? Ja siihen varajärjestelmään kyllä löytyy kaikki tarvittava. Siinä on 3 akkua. Sen kanssa luulisi pärjäävä. Joten toivotaan, että tämä loppuu tähän jossain vaiheessa. Japanilainen kypärä. Ja Romaniaa ja Tanskassa on aika jännän näköinen toi kypärä. Ja Suomi. Suomikin on päässyt tänne Italia museoon. Kyllä. Mennään tästä läpi. Nämä vaikuttaa vähän vanhemmilta tavaroilta. Siinä on kilpeä ja ruoskaa ja tikaaria. Ja se on toi höyhenhattu justi. En saa kyllä yhtään päähän, että mikä joukko se oli. Valopistoolia ja sitten on mitallejakin kertynyt. Ja hyvinkin tärkeä aavikko-olosuhteessa on tuommoinen juomapullo. Tässä näyttää olevan vahvasti semmoisia maastolöytöjä. Kiväärit ristis ja tosta nyt tommonen vilkaisu tohon asti. Siellä on konekivääriä, pikakivääriä, MG42. Jopa panssarintorjuntavärkkiä. Tuo on vissiin aivan tänä päivänäkin sodissa käytös. Aika moni näistä aseista. Varmaan melkein kaikki löytyy nykypäivän rintamilta. Siellä on Garand-kivääriä ja monenlaista. Thompsonia ja löytyy konepistoleja, ei tarvitse olla Suomi KP, vaan se venäläisten kopio. Kyllä otetaan nyt vielä noista asusta semmonen ohimarssi. Ja sitten ruvetaan miettimään. Toivomaan, että olisi ohimarssi pihalle seuraavaksi, kun tämä varotteli akusta, mutta eipä ollut. Eipä ollut, mentiin merivoimien juttuihin. Maihin nousu alus. Maihin nousi alus kyseessä ja siellä on kuorma-autoa ja näyttäisi oleva tankkausasema. Servoletti ja pojat vaan pyöräyttää tynnyrit mäkeen. Kuinkahan paljon noita tynnyreitäkin on vaan ympäri maailmaa. Ja montako tällaista maihin nousualusta vielä löytyy maailmalta.
varmaan monta. Sieltä tulee tykijysäyksiä kyytistä. On se varmaan pelottava tollanenkin. Se rupeaa paukuttamaan kohti. Mutta sitten sitä miettii, että ei tommosen tiikerin kyyti, sillä on varmaan vähän naurettu. Naurettu, että mees nyt se polkumopos kanssa huisin nevaraan. Kuorma-auto ja ilmeisesti tässä on saman näköistä kalustoa lisää näitä panssariautoja. Voin kertoa, että en saa kyllä mieleen, että mikä on kyseinen kärryn merkki. Kyllä, kovettuhan reissu tämä on tehty. Kaikin puoli. Mutta ei sitä voi verrata näiden tyyppien reissuun, jotka on näillä tullut tuommoista paatista rannalle ja sitten lähdetty rähisemään. Kovia jätkiä. Tai ei, siinä ei ole auttanut muuta kuin olla kova jätkä. En mä usko, että sulta on kysytty, että tuuks sä. Vaan sulla on sanottu, että nyt mennä. Kyllä. Jatkuukohan tää vielä pitkään? Täällä jatkuu tämmönen bioraama. Meneeköhän tää tonne soran jälkeisiin tunnelmiin. Että on rauha. Rauha saavutettuna. Äkkiä voisi sanoa, että siltä näyttää nämä systeemit. Katsotaan, mihin me täältä joudutaan. Tunneliin. Täällä on tämmönen paikka, josta saa kurkata, ei näkynyt mitään. Me ollaan bunkkerissa itse asiassa. Pitää mennä siihen nukkumaan sitten, kun tässä alkaa väsyttämään. Ei sieltä näy mitään. Jatketaan bunkkerissa eteenpäin. Ja yritetään kaveri päästä konekiväärillä, sen niin mä oon perusteellisesti vieressä, toinen soittaa puhelimella. Nyt ne tuloo! Olkaa valmiina. Sitten pat. Lähtenyt kuulaa lentoon. Eli joku maihin nousu juttu tässä on. Ammusvarasto. Kylli täti sano tee. Onhan tämäkin niin mahdottoman kokoinen. Mikä tämä on? Niin joo, tämä on Sherman. Eli tämä on se, kun ne panssarivaunulla. Eli nämä kello. Kello tämmönen panssarimobiili.
Vaikka tämä näyttää aika pitkälle siltä, että tämä on uponnut. Mutta siinä oli tommoset laidat ympärillä ja sitten se tulla pörötteli ranta. Mutta tämä on justiin sen näköinen kyllä, että tämä on uponnut sinne jossain vaiheessa. Mä en luottaa siis siihen, että kun mä panssarimobiililla menisin, että se pysyy pinnalla. En todellakaan luottaisi tällaiseen viritykseen. En todellakaan. Mut ei sitäkään ole kysytty, että luotako vai et. Vaunuun nousee ja sitten menoksi. No tämä on merenpohjasta kyllä kaivettu, se on sen näköinen. Sitten katsotaan näitä muita merenpohjalöytöjä, kyllä siinä näyttää sammuttimilta ja liekeheittimiltä ja ties miltä. Se on joku tommonen sarjakuva. Olisahan se mielenkiintoista löytää mangeetilla tollanen panssarivaunu alavurelta. Vähän akkua sun muuta ja monenlaista roipetta sieltä merenpohjasta varmaan vielä löytyy. Järkyttävän isoja määriä. Tässä on kuvaa, kun tuo panssarivaunu nostetaan sieltä merenpohjasta ja tässä lähtee köröttelemään. Kyllä, täti sanoi tee. Sekalaista romua merenpohjasta. Kyllä. Tämä oli hieno tämä värkki. Mutta mulla on tässä iso ongelma tämän kameran kanssa valitettavasti. Tämä näyttää siltä, että tämä olisi niin kuin selvitetty tämä paikka. Vielä on ainakin 4, aivan mahdottomasti, mutta tässä on tämmöistä jotakin automaattia, niin mua on pakko ruveta näitä katsomaan. Mutta me nähdään mitä ilmeisemmin samoissa merkeissä vielä uudelman kerran. Eli tämä taisi olla 8. osa. Eli 9. on tulos ja katsotaan, koska se ilmestyy. Sen kummemmin lätinöitä, niin morjens. Mitäs kaikkea täältä saa? Täältä tänne pankkiin. Huh.